Joo, eli meillä oli tässä semmonen yksi pulma tämän apukuskin penkin kanssa, että tää jumittu silleen tonne ääripäähän ja minä nyt sain sen sitten lopulta liikkeelle, mutta täältähän löytyy tältä servicevalikosta niin myös tämmönen ihan oma namiskukkeli. Eli kalibroidaan tämä matkustajaistuin. Tuo OCS, sitä en tiedä mikä on, mutta minä tämän penkin nyt kalibroin. Katsotaan mitä tapahtuu. Elikkä noin. Ja se liikkuu niin kuin fyysisesti. Okei, eli ei saa niin kuin noin ja aha. Okei. Okay. Hold the right turn signal in active position plus ja sitten pitää painaa jarrua niin kuin 8 sekuntia. Eli tuosta. Näin. Näin menee kalibrointi. Se vääntää kaikki ääriasennot sitä, että sensorit tunnistaa sen. Koska minä epäilin silloinkin, että tässä tuli joku rajakytkin vastaan ja se niinku sääti sen mitä oli. Elikkä näin. Nyt se on kalibroitu ja pistetty muistiin kaikki asennot. Elikkä hyvä. Näin tapahtuu täällä. Täältä löytyy tältä